Teatteriesitykset on hienoja. Mutta niiden esitysten taakse kätkeytyy niin monta työvaihetta, jotka ei todellakaan siinä esityksessä näy. Tämä on semmoinen sarja, missä me tutustutaan suurimpaan osaan niistä työvaiheista. Mä oon Rasmus ja nyt me tutustutaan teatterin ihmeellisen maailmaan. Nyt ollaan täällä teatteriesityksessä. Tai no eihän tuolla lavalla oikeasti mitään tapahdu. Nyt mennään haastattelemaan meidän miksaajaa Tonia. No, moikka. Mitä sä nyt oikein teet? No, miksasin kovasti. Mutta eihän tuolla lavalla edelleenkään tapahdu mitään. Aina voi harjoitella vähän. Okei. Okay. No, mikä sulla on nyt fiilis ensi ilta lähenee? No ihan hyvä ja odottava fiilis on. Onko se mitään semmoista todella haastavaa miksausta? No ei sinänsä, mutta tämä sali on aika haastava ylipäätään. Tai jossain määrin kovin haastava. Mitä sä tekisit, jos yhtäkkiä vaan kaikki näyttelijät, niin kun kesken laulun kaikki vaan niin kaikki mikit ja kaikki bändin mikit ja kaikki tollaset, niin jos ne ei kuuluisi, niin mitä sä niin tekisit? No, ensin mä varmaan heiluttelisin tosi hätääntyneen käsiäni ja koittaisin saada jonkinlaisen katsekontakti tuolla lavalle. Mutta sitten mä varmaan rupesin tarkistelemaan, että onko vaikka mikrofonien vastaanottimet, onko ne vielä päällä ja mistä se ongelma voisi johtua. Okei. Okay. No tällainen, voiko sanoa, paha kysymys. Jos kesken esityksen sulle tulee vessahätä, niin mitä sä teet? No kyllä tää on nyt semmoinen näytelmä, että nyt mä varmaan pidättelisin. Okei. Okay. No täällä on niin monta niin kuin kaikkia nappulaa ja kaikkia tuollaista vipua, niin mistä sä tiedät aina, että mikä on mikäkin? Mulla on semmoinen järjestelmä, että nää on kitaroita, tässä on lisää kitaroita. Nää on kitaroita, nää on kitaroita, tässä on vielä muutama kitara, ja tää on sun laulu. Joo. Niin, puhutaan nyt ihan oikeesti, ei oteta matkia kummelista. Mitä sä voit muistaa? Mä oon kirjoittanut näihin teippeihin, mitä missäkin kanavassa on. Tässä olisi hyvä, kun olisi tämmönen, niin kuin, joku tämmönen suora yhteys GoPro tuosta meidän kuvaa, ja hän nauraa tuolla ihan niinku vatsa. Kyllä, varmaan kyllä. Kamerakin heiluu. Elikäs semmonen vielä, että kun täällä on niin paljon niin tällaisia just näitä vipuja ja näitä, niin miten te huolette näitä? Että onko ne jotkut niin sähköjärjestelmä vai tai toimiiko ne jollain pattereilla vai mitä? Ei, me otetaan ihan tosta seinästä virtaa. Se on semmonen uusi juttu. Ja, mutta sitten muuta vaan niin kuin, käytetään nätisti ja ei ruveta hötkymään. Jos tulee joku liukuvika esimerkiksi liukuu, niin sen voi koittaa kalibroida tiskin kautta. Tai sitten pahimmassa tapauksessa joutuu vaihtamaan sen liukun. Mä kattelin, kun täällä on niin monta läppäriä ja tällaista, että mitä te kaikilla näillä niin kuin teette? Meillä on ihan tämmöinen kilpavarustelu käynnissä tässä, että kummalla on enemmän tietokoneita. Niin. Tällä hetkellä mä koen niin kuin täpärästi johtavani. Joo. Mut täällä oli meidän miksaajamme. Moikka! Moikka moi! Jette heissä!